Huomenta. 3. päivä Moskovassa herätty. Olotila ei ole mikään spesiaali. Eilen meni myöhään. Ja nyt ollaan menossa kohti paikallista mäkkäriä vähän. Katellaan selän taakse koko ajan, ettei kulkukohdattu pureksi perseestä ja sen semmoista. Ollaan kohta tossa mäkkärillä ja kyllä täällä hyvä ilma ja nastaa porukkaa. Tässä nähdään tätä paikallisliikennettä. Kävelytyö ei ole hirveän iso. Tässä on kumminkin tämmönen nelikaistainen vieras, nyt toista ajaa tommoista toista sataa, niin tässä on tämmönen turvallinen olo kävellä, mutta ei tässä mitään ihmeempiä. Pitää toivoa, ettei horjahda. Mä tiedän missä asut. Nyt on hallille päästy. Moskovan lentokentälle saavuttu. No mitkä fiilingit? 55. Vihdoinkin Jokereiden koneeseen päästy. Nyt on hei Valko-Venäjälle päästy. Passeja ei paljon kyselty. Ja nyt ollaan mediabussissa kohti hotellia. Et tämmöstä. Nonni, nyt ollaan hotelliin päästy ja aika hulppeen näköinen. Ja nyt mä pidän huoleen, että Miska ei vedä noita sänkyjä yhteen, kun se on niin hyvä. Leveät sängyt ja kaikki on hyvin. Kokeillaan, jos toi wifi toimisi, niin saataisiin vähän taas matskua tonne maailmalle. Mutta nyt väsyttää niin paljon, että pakko ehkä mennä tutimaan. Mutta videota on tulossa. Sen minkä kerkeet vedetään kengät sekaan. Hauskinta oli se, että lentokoneessa lasku oli niin huomaamatta, että mä huomasin siinä vaiheessa vasta, että me laskeuduttiin, kun renkaat osui maahan. Ja huomenta ja ylihuomenna olisi tarkoitus sit päästä tonne lentokoneen ohjaamoon katsoa, että tänään Santtu oli siellä koko lennon ajan. Niin vähän, että minkälaista lentäjän työ on. Itse tiedän, minkälaista tämä mallin työ on.